Liedon autohuolto on autonkorjauksen ammattilainen. Hoidamme rautaisella kokemuksella autojen huollot, korjaukset, pakokaasumittaukset, ilmastointihuollot ja katsastustarkastukset. Nykyaikaisesta huoltohallistamme löytyy 4 autonosturia. Oikeilla välineillä kolarikorjaukset ja maalaustyötkin onnistuvat ammattitaitoisesti ja huolellisesti, niin myös yhteistyö alan ammattioppilaitosten kanssa. Olemme osa Autoasi-ketjua, joten osaamista löytyy kaikista henkilöautomerkeistä. Myös palvelu pelaa. Käytämme autot asiakkaan toiveen mukaan vaikkapa katsastuksessa. Liedon autohuolto palvelee yli 20 vuoden kokemuksella Turun, Liedon ja Kaarinan autoilijoita. Meihin voit luottaa. Ota yhteyttä.